Antti, meillä on missiona, että me edistetään terveyttä ja hyvinvointia sekä me tuodaan niin kuin talouskasvua tutkimuksen ja innovaatioiden kautta. Ja sitten meillä on myöskin, että me tuodaan terveydenhoitoon ratkaisuja. Niin eikö meillä ole aika mahtavan hieno missio? Se on loistava missio ja terveyden kautta ihmiset voi paremmin, voi harrastaa, voi tehdä työtä, voi elää täyspainosta elämää. Ja siihen lääketeollisuus nimenomaan tuo ratkaisuja ja se on lääketeollisuuden missio. Ja oikeastaan se, mikä tässä kaikista eniten innostaa meidän tässä lääketeollisuudessa on se, että tämä on äärettömän merkityksellistä työtä, mitä me tehdään. Me tehdään työtä sen eteen, että meidän ihmisillä on niin kuin parempi ja hyvinvoivampi tulevaisuus ja ennen kaikkea niille ihmisille, joille tänä päivänä on parantumisesta toivoa, niin me voidaan antaa toivoa parantumisesta. Niin, se on lääketeollisuuden keskeinen tarkoitus. Potilaan paras, potilaan hyvä hoito, löytää ratkaisuja sellaisiin sairauksiin, joita ei tällä hetkellä kunnolla pystytä hoitamaan ja sitä kautta. Mutta ehkä mä palaisin sen verran myös historiaan, että mä otan ehkä esimerkki vaikka elinten siirrosta. Elinten siirtojen onnistuminen on vaatinut kirurgisen osaamisen kehittymistä, mutta ennen kaikkea se on vaatinut, että lääketeollisuudesta on kehitetty näitä pyrkimisen estolääkkeitä ja sitä kautta me voidaan tehdä elinten siirtoja, joka pelastaa ihmisenkin. Naisten kohdalla rintasyöpä on kohtuullisen yleinen, niin tänä päivänä 40% enemmän pääsee takaisin työelämään eikä joudu työkyvyttömyyseläkkeelle ja sitä kautta on mukana työelämässä ja saa elää normaalia onnellista elämää läheistensä kanssa. Ja sitä myöten myöskin yhteiskunnalla on siellä tekijöitä enemmän ja siinähän myöskin syntyy säästöjä yhteiskunnalle, kun ei tarvitse maksaa työkyvyttömyyseläkkeitä, jotka on aika iso potti kuitenkin siellä yhteisessä niin kuin kukkarossa. Meidän pitää pystyä näyttämään myös se kokonaishyöty yhteiskunnalle. Meillä on paljon sairauksia, mainitsit syövät, joissa potilaat pääsee aikaisemmin töihin, diabetes, MS-tauti. Me ollaan semmoisen tieteen murroksen kohdassa tällä hetkellä. Meillä tulee solu- ja geeniterapiat, meille tulee erilaiset immunologiset terapiat. Me tunnemme sairauksia paljon paremmin kuin aikaisemmin ja tämä kaikki yhdessä vie meitä siihen lääketeollisuudessa, että me voimme tuoda arvoa potilaalle. Me voimme tuoda arvoa yhteiskunnalle ja vähentää sairauksien kustannustaakkaa. Me luodaan kasvua innovaatioilla ja tutkimuksella ja tutkimushan on sitä tulevaisuuden hoitoa. Meidän missio ja meidän tarkoitus on tuoda potilaille lääkehoitojen ja erilaisten lääketerapioiden kautta terveyttä. Tämä edellyttää vahvaa tutkimuspohjaa, innovaatioita ja sitä kautta saamme terveyttä, joka tuo kasvua. Mutta toinen tärkeä tekijä on se, että se tutkimus, innovaatio, se ihan sinällään tuo kasvua, investointeja kyseiseen maahan. Ja tätä kaikkea on terveysalan kasvustrategia. Miten sinä näet, millainen toimija lääketeollisuus ry on tulevaisuudessa? Tämä tutkijan näkökulma on ehkä semmoinen, joka nousee varmaan tulevina vuosina entistä vahvemmin, että meidän pitää saada se meidän uusi nuori tutkijasukupolvi innostumaan lääketieteen tutkimuksesta ja luomaan niitä tulevaisuuden hoitomuotoja, jossa me pystytään sitten antamaan meidän ihmisille sitä toivoa paremmasta elämästä ja hyvinvoinnista. Että jos ajatellaan tätä meidän lääketeollisuusyhdistyksen roolia, niin millainen se voisi tulevaisuudessa olla, niin nostaisin esille, että voisimmeko olla näkemysjohtajia, jotka tuo ratkaisuja keskusteluun. Ja niiden ratkaisujen tekeminen, mikä meidän suurin vahvuus on se, että meillä on aivan loistavia osaajia meidän jäsenyrityksissä. Niin miten me voimme niin kuin yhdessä tuoda ratkaisuja entistä useammin meidän jäsenyritysten kanssa ja kerätä ne voimat ja samalla kerätä myöskin niitä ulkopuolisia voimia. Yhdessä tehden ratkaisuja tuoden rakentaen sitä parempaa, hyvinvoivampaa tulevaisuutta meidän ihmisille, kansakunnalle.